Oi, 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 oi. Täällähän tehdään ruokaa. Vähän oli tarjouksessa tämmösiä filee-suikaleita. Kariniemen hunajafilee-suikaleita. Ja sitten niitte kanssa perunamuussia nyt sitten, kun on vieläkin kyllä jäi noita perunoita jonkun verran tonne jääkaappiin, vaikka nyt on ihan aika lailla kyllä täynnä toi kattilallinen perunaa, mutta saapahan sitä nyt syötävää ainakin tälle päivälle sitten ainakin, että proteiinia saa aika hyvin ja mutta juu, täytyy nyt jatkaa näitä hommia varmaan tästä nyt pikkuhiljaa, että kiitos ja näkemiin. Hyvää päivää kaikille. Hei hei.